No niin. Eli tosiaan tervetuloa tähän Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen omaishoitajien OIMA-koulutukseen. Tässä on tosiaan tässä koulutuksessa käydään läpi hieman OIMA-palvelua yleisesti. Sitten käydään läpi se, kuinka OIMA-palveluun luodaan tili ja kuinka palveluun kirjaudutaan sisään. Sitten käydään vähän läpi asiaa verokorteista ja näytetään ihan tuolla OIMA-palvelussa, kuinka sieltä pystyy omat tietonsa tarkistamaan ja kuinka sinne palveluun tehdään kirjauksia. Ja sitten käydään vielä läpi niitä palkkionmaksupäiviä ja vähän muistilistaa kirjauksiin ja muita ohjeita OIMAn käyttöön liittyen. Ja saatte myös yhteystiedot meidän apupuhelimeen, mistä sitten saa lisäohjeita. OIMA on tosiaan selainpohjainen verkkopalvelu ja sen avulla sitten jatkossa hyvinvointialue maksaa omaishoitajille palkkiot. Omaishoitajana voit käyttää OIMAa kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin. Eli ei tarvita mitään erillistä ohjelmistoa, riittää tosiaan se, että pääset internettiin. Voit käyttää tietokoneella, tabletilla tai kännykän kautta. Ja osoite on se oima.fi. Ja jotta sä voit rekisteröityä OIMAan, niin pitää olla pääsy internettiin ja sähköpostiosoite ja välineet myös vahvaan tunnistautumiseen. Jos ei ole mahdollisuus käyttää sähköisiä järjestelmiä ja tätä OIMA-palvelua, niin voit ilmoittaa hoitosuhteeseesi liittyvät asiat hyvinvointialueelle samaan tapaan kuin ennenkin. Tässä sitten seuraavaksi ohjeet siihen tilin luomiseen ja sisään kirjautumiseen. Eli ensimmäiseksi menet tänne kirjautumissivulle minun.oima.fi. Ja siellä on tämmöinen linkki, missä lukee luo ilmainen tili. Ja sitä linkkiä kun painat, niin pääset luomaan sitä omaa OIMA-tiliäsi. Ensin syötät siihen sähköpostiosoitteelle varattuun kenttään oman sähköpostiosoitteesi ja sen jälkeen luot itsellesi salasanan OIMA-palvelun käyttämistä varten. Salasana pitää olla tietoturvallinen, eli tämmöinen niin sanottu vahva salasana. Ja salasanassa pitää olla vähintään 8 merkkiä. Ja siinä pitää olla myös vähintään 1 iso kirjain, 1 pieni kirjain, 1 numero ja 1 erikoismerkki. Ja tosiaan pystyt tästä sitten myös tarkistamaan sen, että se salasana on riittävän vahva. Nämä punaiset raksit muuttuu vihreiksi väkäsiksi sitä myötä, kun se salasana, jonka olet valinnut, niin täyttää sen kyseisen ehdon. Sitten kun olet kirjannut sen oman sähköpostiosoitteesi ja sen vahvan salasanan, niin sen jälkeen painat tätä painiketta kyllä, linkitä sähköpostini EID:hen. Ja sitä kautta pääset sitten tekemään sen vahvan tunnistautumisen. Se vahva tunnistautuminen tehdään vain ensimmäisellä kerralla, kun kirjaudutaan OIMA-palveluun. Sen jälkeen, kun olet kerran tehnyt sen vahvan tunnistautumisen, niin OIMAan pääset kirjautumaan sillä omalla sähköpostilla ja luomallasi salasanalla. Vahva tunnistautuminen tehdään joko mobiilivarmenteella tai verkkopankissa. Ja jos käytät verkkopankkia tunnistautumiseen, niin tästä kuvasta, joka siihen ruudulle tulee näkyviin, niin valitset, minkä verkkopankin tunnuksia haluat käyttää. Sen jälkeen sähköpostiin tulee viesti, jossa on 6-numeroinen turvakoodi. Ja täytyy tässä kohtaa muistaa se, ettei sulje sitä selainta, jolla on tekemässä sitä Visma Connect-kirjautumista, vaan
avaa toisen selainikkunan sen sähköpostin avaamista varten. Täältä yläpalkista, täältä pluspainikkeesta pääsee esimerkiksi sen uuden selainikkunan avaamaan, jolla pääsee sitten sinne sähköpostiin. Ja sähköpostista sitten poimitaan tämä turvakoodi talteen. Turvakoodi syötetään tähän sille varattuun kenttään ja sen jälkeen painetaan tästä linkitä tili -painikkeesta. Ja sitten painetaan täältä jatka -painiketta. Ja sen jälkeen se vahva tunnistautuminen on onnistunut. Siitä tiedät, että se vahva tunnistautuminen on onnistunut. Tulee viesti, että pääset tosiaan OIMA-palvelua käyttämään, ja tässä tulee sitten seuraavaksi roolin valinta, missä roolissa haluat toimia, kun käytät OIMA-palvelua. Ja te omaishoitajat valitsette tämän hoitajan roolin. Jos kävisi vahingossa niin, että olisit valinnut väärän roolin, esimerkiksi täältä tämän työnantajan roolin, niin sivun ylälaitaan tulee tämmöinen painike vaihda roolia, ja sitä painamalla pääset tekemään uudestaan sen roolin valinnan ja voit sitten valita rooliksesi tämän hoitajan. OIMAan löytyy ohjeita palvelun käyttämiseen ja tilin luomiseen liittyen osoitteesta ophtuki.oima.fi, ja sieltä sitten ratkaisut ja perhe- tai omaishoitajat, ja näin otat OIMA-palvelun käyttöösi. Verokorteista vielä tietoa, eli palkkionmaksua varten käytettävät verokortit OIMA saa suoraan sähköisesti Verohallinnon järjestelmästä. Teidän ei tarvitse nyt eikä jatkossa toimittaa verokorttia sitä omaishoidon tuen palkkiota varten enää mihinkään. Se täytyy huomioida, että siellä Verohallinnon tiedoissa on voimassa omaishoitoon yksilöity verokortti. Eli ansiotuloa varten hankittu verokortti ei siihen omaishoidon tuen palkkioon käy, mutta kun teillä on omaishoitoon yksilöity verokortti, niin tosiaan verokorttia ei tarvitse toimittaa. Ja jos te haette muutosverokortin, sitäkään ei tarvitse toimittaa, eli OIMA hakee tosiaan ne verokortit aina joka päivä sieltä verottajan tiedoista, eli ei tarvitse muutosverokorttejakaan toimittaa. Tuolla hoitopäivät näkymässä OIMassa, jota myöhemmin tässä sitten vielä tuolta palvelusta teille näytän, niin te pääsette näkemään sitten teillä voimassa olevan verokortin tiedot, eli jos haluatte sieltä oman veroprosenttinne esimerkiksi tarkistaa. Sitten siirrytään tosiaan tuonne OIMA-palveluun. Eli kun te olette palveluun kirjautuneet, niin teille tulee tällainen näkymä siihen, missä OIMA teille toivottelee iltapäivää tai huomenta tai muuta riippuen tosiaan sitten vähän kellonajasta. Ja tästä etusivulta te näette toimeksiantosopimukset, mitä teille on tehty. Tyypillisesti varmaan omaishoidossa on se yksi toimeksiantosopimus, toki voi olla useampikin, jos on useampi omaishoidettava. Ja sitten kun on palkkioita teille maksettu, niin myös niitä tietoja tulee sitten tähän etusivulle näkyviin. Sen lisäksi täältä oikeasta yläkulmasta te voitte tarkastella omia tietojanne täällä palvelussa.
Eli te pystytte tästä omat tietoni painiketta painamalla käydä katsomassa, että täällä on oikeat tiedot, etunimi, sukunimi ja yhteystiedot. Täältä pääsette myös halutessanne vaihtamaan salasanan tähän palvelun käyttöön. Ja jos haluatte asiointikieltä vaihtaa, niin se on myös mahdollista täältä omien tietojen kautta. Palvelu toimii suomeksi, englanniksi ja ruotsiksi. Eli täältä voi sen asiointikielen halutessaan vaihtaa. Täältä myös sitten täältä yläpalkista löytyy tämmöinen ohjeet-painike, jota painamalla sitten myös pääsee palvelun ohjeisiin. Eli täällä on esimerkiksi omaishoitajalle tietoa siitä, että kuinka OIMA-palvelua käytetään. Täältä sopimukset -välilehdeltä te pääsette näkemään ne omat sopimuksenne ja tästä hoitajan nimen kohdalla olevasta linkistä painamalla te pääsette avaamaan sen sopimuksen, joka teille on tänne OIMA-palveluun tehty. Ja tästä näette sitten ne toimeksiantosopimuksen tiedot. Tältä näytöltä pääsette myös tarkastelemaan halutessanne omia palkkiolaskelmianne. Eli täällä vasemmassa palkissa on palkkiolaskelmat -välilehti, jota klikkaamalla pääsette omiin palkkiolaskelmiinne. Täältä linkistä pääsette myös sen oman palkkiolaskelmanne avaamaan. Täällä testiympäristössä nyt on vain yksi palkkiolaskelma, mutta tosiaan tänne tulee sitten kaikki ne palkkiolaskelmat, jotka teidän omaishoidon tukea koskevat. Sitten te pääsette tänne kirjaamaan tietoja siitä teidän omaishoitosuhteestanne. Tänne on tehty nyt tämmöinen esimerkki omaishoitajalle, jolla on sijaishoitaja. Eli tämä omaishoitaja käyttää omaishoidon vapaansa niin, että sijaishoitaja käy siellä heidän kotonaan auttamassa. Niin täällä on esimerkkinäkymä siitä, miltä se näyttää, kun sijaishoitaja on sinne omaan kalenteriinsa merkinnyt hoitopäivät. Ne siirtyy automaattisesti omaishoitajan kalenteriin. Eli omaishoitajan ei tarvitse merkitä tänne OIMA-palveluun käyttämiään vapaita. Sijaishoidon osalta ne vapaat siirtyy tänne omaishoitajan kalenteriin automaattisesti, kun sijaishoitaja on tehnyt merkinnät OIMA-palveluun. Jos käyttää muita vapaan muotoja kuin sijaishoitaja, niitä ei tarvitse tänne OIMA-palveluun merkitä. Mutta tosiaan tältä näyttää se näkymä, jos sijaishoitaja on tehnyt merkintöjä sinne omaan kalenteriinsa ja ne siirtyy suoraan tänne omaishoitajan kalenteriin. Näkyykö tämä esitys? Näkyy Katariina oikein hyvin. Hyvä. Sitten näytän teille vielä täältä hieman näitä toimintoja. Eli täältä yläpalkista näette hoidettavan nimen ja tässä on sitten tämä hoitojaksot, josta te pystytte tosiaan katsomaan sitten menneitä hoitojaksoja ja pystytte sitten tekemään myös tarvittaessa kirjauksia sinne nyt tällä hetkellä meneillään olevalle hoitojaksolle tai jopa tulevaisuuteen, mutta toki tulevaisuuteen varmaan aika harvoin meistä kukaan
näkee, mutta täältä tosiaan niitä hoitojaksoja sitten myös sinne tulevaisuuteen näkee. Jos olisi sellainen tilanne, että teillä esimerkiksi se hoidettava, joka on teillä tai jonka omaishoitajana toimitte, niin joutuisi sairaalaan ja tulisi tämmöinen keskeytys omaishoitoon, niin sen voitte tänne kalenteriin merkitä niin, että valitsette täältä kalenterista ne päivät, kun omaishoidettava on ollut sairaalassa. Täällä on tällainen monisyöttö, jota painamalla te pystytte sitten valitsemaan täältä kalenterista useamman päivän kerrallaan. Jos omaishoidettava olisi ollut sairaalassa esimerkiksi 13-16 päivä, niin te voitte valita ne päivät ja käydä täältä valitsemassa tämän muokkaa päiviä. Ja sitten valitsemassa täältä peruuntunut hoitopäivä tai peruuntunut hoitopäivä palkaton, riippuen siitä, onko se sellainen päivä, josta maksetaan omaishoidon palkkio vai ei. Ja valitsette täältä sen esimerkiksi peruuntunut hoitopäivä palkaton ja sitten täältä alta vielä painatte tallenna ja sulje painiketta, jolloin tähän kalenteriin tulee ne peruuntuneet hoitopäivät. Kun olette tänne tehneet ne tarvittavat merkinnät tähän kalenteriin, niin sen jälkeen täältä vahvista painiketta painamalla pääsette sitten hyvinvointialueelle viestittämään sen, että olette tämän kuukauden tiedot tähän kalenteriin laittanut ja hyvinvointialue sitten voi sen jakson omassa päässään tarkistaa ja vahvistaa. Tähän tulee vielä, kun sen hoitojakson vahvistatte, niin tiedot siitä, että on kirjattu tähän hoitojaksolle 5 palkatonta hoitopäivää peruuntuneen hoidon vuoksi. Sellaiset asiat on tärkeä tosiaan tässä huomioida, että omaishoitajan ei tarvitse kirjata tänne kalenteriin niitä omia lakisääteisiä vapaitaan, eikä myöskään toteutuneita hoitopäiviä. Eli merkitään vain ne peruuntuneet hoitopäivät, keskeytykset siinä omaishoidossa. Ja jos teillä on sellainen tilanne, että on tämmöistä säännöllistä hoitoa, tämmöisiä säännöllisiä hoitojaksoja kodin ulkopuolella, niin niitä ei myöskään tarvitse tänne kalenteriin merkitä, kun ne on suoraan siinä teidän omaishoidon tuen palkkiossa huomioitu, jos on tällaista säännöllistä intervallihoitoa järjestetty. Mutta tässä vaiheessa varmastikin voitaisiin sitten ottaa teiltä vielä kysymyksiä. Ja aivan, joo, hei, palataanpas vielä pikkasen taaksepäin, eli mennään vielä tänne meidän koulutusmateriaaliin. Näkyykö se jaossa nyt? Näkyy, hyvä. Eli täällä on sitten vielä näistä palkkionmaksupäivistä ja pientä muistilistaa näitä kirjauksia varten. Eli palkkio maksetaan tosiaan aina hoitojaksoa seuraavan kuukauden 15. päivä. Ensimmäinen maksupäivä Oimasta on 14.11., jolloin maksetaan teille lokakuun omaishoidon palkkio. Ja verkkopalkkalaskelman Oimasta maksetuista palkkioista tarjoaa Maventa, eli Maventan kautta tulee teille verkkopalkkalaskelma, jos se on teillä se palkkiolaskelman toimitustapa. Hoitojakson kirjaukset tulee tehdä tänne Oima-palveluun viimeistään kuun 3. päivään mennessä. Eli nyt lokakuun hoitojaksoista, kun puhutaan, niin marraskuun 3. päivään mennessä täytyy tänne tehdä ne kirjaukset, jos siinä hoidossa tulee
keskeytyksiä. Kirjauksia voi tehdä reaaliaikaisesti myös jo ennen tuota seuraavan kuun 3. päivää, eli voitte ihan tosiaan reaaliajassa käydä tänne kirjaamassa. Ja tosiaan sinne hoitojaksolle kirjataan ne hoidon keskeytymiset ja semmoiset asiat, mitkä vaikuttaa palkkioon. Ja sitten siellä on myös tämmöinen hoitojakson huomautukset kohta, jonne voi sitten laittaa, jos jotakin huomautuksia siihen omaan hoitojaksoon liittyen on. Ja tosiaan se palkkioperuste teillä omaishoitajilla on kuukausipalkkio, eli ne kalenterin tyhjät päivät katsotaan aina toteutuneiksi hoitopäiviksi. Niitä ei tarvitse erikseen sinne merkitä. Jos koko kuussa ei ole mitään merkintöjä, niin sen kuukauden voi vahvistaa tyhjänä. Mutta vaikka te ette vahvistaisi sitä hoitojaksoa OIMA-palvelussa, niin se ei ole edellytys sille palkkion maksulle. Eli jos siinä kuukaudessa ei ole mitään poikkeamaa, niin maksetaan sitten se omaishoidon sopimuksella oleva palkkio, vaikka te ette kävisi sitä hoitojaksoa täällä OIMassa vahvistamassa. Näytinkin jo siellä palvelussa, mistä löytyy ne ohjeet palvelun käyttöön silloin, kun siellä OIMA-palvelussa olette. Ja sieltä sitten löytyy tosiaan lisäohjeita palvelun käyttämiseen. Lisäksi nyt on sitten tämä apupuhelin, joka on vuoden loppuun asti sitten teitä tässä auttamassa, että pääsette alkuun tässä OIMAn käytössä. Eli arkisin kello 12-15 vuoden loppuun saakka voitte sinne apupuhelimeen soittaa ja sieltä sitten saa neuvoja tämän OIMA-palvelun käyttämiseen. Ja jos on kysyttävää ihan siihen omaan omaishoidon sopimukseen tai toimeksiantosuhteeseen liittyen, niin silloin kannattaa olla yhteydessä suoraan hyvinvointialueelle omatyöntekijään.